let's päivitetään mulle uusi pelikone. Mun siis nykyinen kone näyttää tältä, mutta nyt vihdoin mun uusi Corsairin kotelo on saapunut. Ja voin sanoa, että tulee olemaan totuttelua tohon normaalikokoiseen koppaan, koska toi mun nykyinen konehan on siis rakennettu tohon Aerocoolin niinku minikoppaan. Mutta mainittakoon, että tohon mun nykyiseen koneeseen on jo viime vuoden puolella vähän ennen joulua päivitetty uusi emolevy, uusi Intelin prossu sekä näytönohjain. Joten siihen saatiin jo viime vuoden puolella aika paljon lisätehoa, mutta nyt koska mulla on uusi kotelo, niin on aika päivittää myös virtalähde. Mulla ei siis aikaisempi virtalähde ollut modulaarinen. Oon jo kerennyt itse asiassa tämän virtalähteen siirtää tuohon mun nykyiseen koneeseen, koska mua alkoi ärsyttää ne johdot. Mutta päivitetään myös jäähy. Itse asiassa tästä lähti koko homma, koska mä halusin päivittää jäähyn ja tuohon minikoppaan ei siis yksinkertaisesti mahu tämmönen jäähy. Mulla ei siis tällä hetkellä ole nestejäähyä tuossa koneessa. Ja tämä siis itse tuuletin olisi mahtunut, mutta tuo radiaattori ei mahu tuohon mun nykyiseen koppaan, koska mulla ei ole tuossa kopassa kattokiinnikkeitä, tai siis katossa kiinnikkeitä. Mut let's unboxataan toi kotelo. Mua siis pelottaa avata se, koska kyseessä on siis Corsairin lasinen kotelo, niin katsotaan onko se ehyt. Mun oli siis pakko tulla tänne olohuoneen puolelle, koska tää laatikko on niin iso, että mä en uskalla avata sitä tuossa pöydällä edes. Mulla on yksi pieni ongelma, mä oon yksin kotona. Ja tämähän on siis painava kotelo, koska tämä on lasinen kotelo. Joten miten mä saatan täältä ulos? Nyt hajoaa lasit. Kolme tuntia ja melkein yksi murtunut varvas myöhemmin. Se on nyt ulkona tuolta. Siis mua pelottaa käsitellä tätä, kun tää on lasia. Voitko nyt nousta sieltä? Siinä! Mun koko lasinen kotelo, tai siis no voisihan tää päällynenkin olla, siis lasia, mutta tässä vähän videota, miltä tää näyttää. Nyt olisi tietenkin jäljellä vielä mulle henkilökohtaisesti se vaikea vaihe, eli itse koneen kasaus. On uutta jäähyä, virtalähdettä, uutta koppaa. Let's go. Onneksi mun ei tarvitse kasata tätä yksin. Ai niin, ja unohdin mainita, mutta kävin hakemassa verkkokaupasta myös koneeseen noita Corsairin 120 ARGB-tuulettimia 3 kappaletta, mutta nyt kasaamaan konetta. Ekana tietenkin tärkeä. Pitää avata ja katsoa minkälaista uudet tuulettimet. Wow. Samatko noi? Unohdin ostaa ohjausyksikön, mutta vakiovalona pitäisi olla tämä. Sama kuin tossa. Meni sen verran myöhäiseen ton koneen kasailun kanssa, että nyt on uusi päivä ja uudet kujeet, mutta eiköhän lähdetä suoraan vaan katsoa, miltä se uusi kone nyt näyttää. Ja Siemensellä BIM, siinä se nyt on. Onhan se siis oikeasti iso, vaatii totuttelua, mutta kaikki on nyt paikallaan ja johtojakin ollaan yritetty laittaa jotenkuten nätisti. Oikeasti siis tätä mä oon oottanut. Tiukassa. Siinä näkee nyt jopa sisälle. Siis vitsikö heijastaa vaan noista laseista kaikki, mutta joo, sitten toinen muovi. Näyttö edessä. Voila! Siis se näyttää vielä paremmalta oikeasti. En ajatellut, mutta joo. Nyt sitten totuuden hetki. Oh yeah. Siis kyllä kai nyt tolla kehtaa oikeasti pelailla. Siis itse ainakin tykkään tosta kopan siis ulkonäöstä todella paljon. On jotenkin niin oma juttu kuin voi vaan olla. Ja saa sitten tuolla ohjelmalla, joka tuossa itse asiassa näkyykin, niin säädettyä sitten noita valoja mieluiseksi, jos alkaa kyllästyttää. Ne on tosiaan valkoiset, ei violetit niin kuin kuvassa näkyy, mutta joo, ei muuta kuin pelaileen kovaa ajoa